Moi. Vitsit ei yleensä selittämällä parane, mutta nyt mun on pakko oikaista muutama juttu. Nimittäin olen aikaisemmin VenTV:ssä kertonut, että kansanedustajat saavat viikonlopuksi korillisen pullaa ilmatteeksi mukaansa, koska ovat täällä tottuneet aina saamaan kokouksessa kahvia ja pullaa. Ja tämän osa VenTV:n katsojista oli ottanut tosissaan, ja varsinkin nuoret, niin mä oon nyt pyytänyt nämä nuoret tänne, että mä voin heille oikaista, että ei me oikeasti saada pullaa viikonlopuksi mukaan. Ja ei me myöskään niitä lihapiirakoita saada viikonlopuksi mukaan, missä oli se nakki välissä ja juusto välissä. Ei saada. Ja sit mun pitää oikaista sekin juttu, että ei oikeasti meillä kansanedustaja-avustajilla, niin ei niillä ole sihteeriä. Itse asiassa kansanedustaja-avustajat on tosi ahkeria, tarmokkaita, ympäri pyöreitä päiviä töitä tekeviä, peräänantamattomia työnsankareita. Ja ihan vika juttu. Ei se puhelinkoppikaan ole oikeasti kansanedustajan toi työhuone, vaikka mä niin yhdessä jaksossa väitin. Hallitus jatkaa riitelyään. Nyt on puhuttu paljon hallituspuolueiden pelisäännöistä, niin kyllä eduskunnassa muutetaan jatkuvasti hallituksen esityksiä. Eihän me nyt ihan turhaan niitä satoja asiantuntijoita kuunnella, mutta yleensä muutokset tehdään hyvin yksituumaisesti tai vähintään niin, että hallituspuolueet yhdessä sopivat niistä muutoksista, mitä hallituksen yksimielisiin esityksiin tehdään. Tässä mielessä kepu petti, eli yksimielisesti annettiin tämä luonnonsuojelulaki ja eduskunnassa kepu petti hallituksessa syntyneen sopimuksen, kun se lähti yhdessä meidän ja perussuomalaisten kanssa muuttamaan hallituksen esitystä vastoin muiden hallituspuolueiden kantaa. Keskustan puolustukseksi pitää kuitenkin sanoa, että hallituksen pelisääntöihin kuuluu myös se, että esitykset annetaan eduskuntaan vain yksimielisinä. Ja tässä taas muut hallituspuolueet petti kepun, kun saamelaiskäräjälaki annettiin äänestämällä kepu nurin hallituksessa. Tällä viikolla täällä eduskunnassa käsiteltiin myös kokoomuksen vaihtoehtobudjettia. Tyhjä. Ja tässä vaihtoehtobudjetissa me otimme yli 1 000 miljoonaa eli miljardi euroa vähemmän velkaa kuin mitä hallitus varsinaisessa budjetissa. Kuitenkin esitimme panostuksia muun muassa koulutukseen, tutkimukseen, sosiaali- ja terveyspalveluihin. Miten tämä on mahdollista? No, se on mahdollista kahdella selityksellä. Ensinnäkin laitoimme asioita tärkeysjärjestykseen. Tämäkin on tyhjä. Eli teimme säästöjä monista kohteista. Toiseksi teimme sellaisia reformeja, esimerkiksi sosiaaliturvajärjestelmään, jotka eduskunnan tietopalvelun, eli riippumattoman tutkimuksen mukaan edistää työllisyyttä jopa yli 40 000 uudella työllisellä. Ja jos lasketaan vielä vähän optimistisemmin, niin olemme puhuneet noin 100 000 uudesta työllisestä näiden reformien seurauksena, mutta tietopalvelu on vahvistanut siis yli 40 000. Ja nämä uudet työlliset tietysti tarkoittavat vähemmän menoja ja enemmän verotuloja. Sen lisäksi tässä vaihtoehtobudjetissa olemme alentaneet työnteon, eli ansiotulojen, palkan ja eläkkeen verotusta noin 1 miljardilla eurolla. Ja tähän on sitten ministeri Saarikko ja monet muut puuttuneet, hyppineet seinille ja väittäneet, että teemme sen velaksi. Mutta emme tee, vaan siirrämme painopistettä työnteon verottamisesta haittojen verottamiseen. Eli esitämme kiristyksiä esimerkiksi tupakan, alkoholin ja makeisten verotukseen. Eikö näitä enempää tullut? Vasemmistotaiteilijat jatkavat hyökkäystään Poju Zabludovitsia vastaan.
Muistatte, kerroin jo aikaisemmin, että kaksi taiteilijaa sanoi, että Pojun pitää erota Kiasman tukisäätiön hallituksesta. No ei eronnut. No nyt sitten, kiitti, kiva. Nyt sitten yli 30 taiteilijaa on boikotoimassa Kiasmaa sen takia, että Poju on siellä mukana. Kun nämä kaksi taiteilijaa vaati sen eroa, niin ne perusteli sillä, että Poju on Israelin ystävä. No nyt nämä 30 perustelee sillä, että kun Pojun isä oli asekaupassa. Jotenkin tuntuu siltä, että nyt tärkeintä on Pojua vastaan hyökkääminen, argumentit otetaan tilanteen mukaan. Kysytäänkö me näiltä taiteilijoilta, että mitäs teidän isät teki? Oliko ne tukemassa Neuvostoliittoa? Entäs nämä taiteilijat itse ja niiden sankarivaltiot, Kuuba, Nicaragua, jotka Venäjän raakalaismaista ja rikollista hyökkäystä Ukrainaa ja rauhaa vastaan tukee? Ottaako näitä taiteilijoita niin päähän, että heidän vanha sankarivaltionsa Neuvostoliitto, joka nyt on Venäjä, ja nämä heidän vanhat sankarivaltiot tekee hirmuisia rikoksia, joita he ei kukaan pysty peittelemään, että nyt pitää hyökätä Pojua vastaan? Ja onko syynä se, että Poju on juutalainen? Koska mistä ne tietää, mitä mieltä Israelista esimerkiksi on ne Kiasman tukisäätiön hallituksen muut jäsenet? Mitäs jos sielläkin on Israelin ystäviä? Miksei heitä vastaan hyökätä? Onko syynä se, että Poju on juutalainen? En voi tätä mennä väittämään, mutta kyllä tämä asia pahasti siltä näyttää. Moikka! Hei, tämä meni tosi hyvin. Näytti ihan niin kuin te olisitte ollut oikeasti kiinnostuneet siitä, mitä mä puhuin. Että hei, saatte mennä nyt ostamaan lisää karkkia ja kahvia mun piikkiin tuolta kuppilasta. Yes. Ja ihan niin kuin olisitte ollut ilmastaidon lukiossa. Hieno juttu. Moikka!